Jaha, terve vuo. Minä nappoon koneemme, niin tuosta lähdetään sinne Juankoskelle katsastukseen. Ja sitten pois ja sittenhän me tehdään tällä. Kaupat sitten. Kauppalanko. Uhu. Eikö ne turvavyö? Joo, eihän siinä. Lähettää ajelemaan. Aurinko paistakseen. Joo. Jaha, nyt ollaan tässä Konemanin pihalla. Konemani lähtee autollaan ajaa. Joo. Evät matka. Terve vuo. Joo, nyt sitä lähdet tänne katsastus. Niin. Ja kaupan teko reissu. Joo. Selvä. Jatketaan. Joo, nyt lähdet. Ajakaa nyt koneemman auton lansan. Niin. Tuota. Se harjoitus. Niin. Varmaan ei Pajumäen kautta kannata ajaa, jos se on niin huono. Niin ehkä ajaa sen suoraan, siitä sen kohtaan se lampa, mikä se on. Vai tuota kun taimitarhan kautta vai? Eikä kun katso tuota oikotietä Ohtaansalamme siitä. Niin joo. Se Pajumäen kautta on se on hirmu huono se tie siinä. Tarkoitan, että mennään niinku kylälle päin. Niin ja joo. Sieltä sitten. Se on siellä se rinteitä ja se on huono tie sinne Pajumäen kautta. Tällä semmoista paukutusta muuta. Pitää näissä auto olla kyyvissä. No tällä alun perin oli meininki, jotta minä olisin tuon Primeran katsastana. Kun minä olen ollut tuota hommaa vaikka mitään, niin en ole kerinä sitä laittoa. Tuota. Niin tuota, katon keväällä sitä, ei sillä niin hätää. Katsotetaan tämän nyt ja tuota, saa koneemman sitten siipiensä suojaan tämän sitten. Mikähän vehe tulloo tuo? Pyöräkone taitaa, jossa on henkilönostokori. Niin, no. No sähkömiesten tuota vehkeitä. Koska ne tänne on varmaan vetäneet. Ja onkohan tämä taitaa uusi linja? Aika uuden näköisyyn pyneen. Joo, tässä nyt kohta ollaan Juankoskella tuota katsastuksen. Niin. Katsotaan lähentääkö jalkamiehenä, jos se tuota kilivet ottaa pois tästä. Niin, tämmösiä romuja tuuvaan tän. Viekkee tuonne romuupolle. Pölyinen on tässä vuottaa tuo lämmityslaite pölyä ja kuiva kesä. Tässä joku suodatin. Ei tässä taja ole. Onko se ilman muuttana joku suodatin? Niin tuo moottori-ilman, onhan siinä. Ihan etumaisena on tossa kun pellin aukassa. Ne vaihettava. Niin se on. Aika iso suori. Oletko vaihtanut juuri? En oo minä ainakaan. Minusta edellinen omistaja sanoo vaihtaneista.
voisi sen vaihto kyllä. Sä kannat, varmaan sopii ihan motonetista. Enpä osaa sanoa, että sopii kuorma-auto motonetista. Moottoriöljyt ja suodattimet ja peräöljyt ja vaihteistoöljyt tähän on vaihdettu nyt kesällä. No niistä ei tarvitse huolehtia. Joo. Eihän tähän kalliit on noin tuodattimetta ja olla mersu. Ei sano tässä olla mitään. Ei tässä siihen aikaan raitis ilmasuodattimia. Kaikki ilmasta on kuullut tässä. Lehet tullut ja kolmikannat tosta lentää läpi. Vai tos lämmintä, on tos vähän pienemmä. Tuo vähän se vuotaa lämmintä tuo lämmityslaite, vaikka pannoo nollille niitä. Tuo pian asiatta pelloo. Niin. Tälläkin tullo. Tämä on se viitan lai, niinpäs on viittoja laittaa. No se jännä nuokki, no eipä niitä kukkaan rautakangilla ennen ruppe taiteilemaan. Ne kiivertti talakoina niitä pajukeppiä. Niin, mutta nyt se. Se on taas yksi talven merkki, aurausviitat on tullut. Kääk. Joo, mutta kohta ollaan katsastusasema. Jähä, sieltä tullut tota... Lamput lähestyy tuon. Se on tästä. Katsastusasema. Ei vielä tämä, mutta se tässä. On tässä. On teemisen ymmärtämisen siellä olla. Katsotaan sitten miten äijin käy. Joo. Joo. Piastot meni läpi. Piastot meni läpi. Joo, niin on tuossa ei. Ovet tullu siihen. Tässä on takko, niin se etuparkki on toinen pinne. Tuota en äly näkyy. Eilen. Tuota en kyllä. Tuossa on sitten muuten 24 voltin systeemi. Näkö kuvassa vielä. Eteenpäin. Ota vaan eteenpäin tuon taka-akseli siihen levympään. Ajaamalla, että varmaan työn. Kestäkö tämä?
kannistelmaka ja tämä ulompaa tässä. Niin... Onko välle? Joo. Ainut varmasti, mikä tätä löytyy, niin on tuossa. Joo. Siihen tuli uudet nuo iskarit ja mikähän siellä oli se pystytango hela. Joo. Viime syksynä. Kyllä, ne kuuluu noita. Tuo kannattaa laittaa, niin se huojumista vähentää. Joo. Tullutko sitä hylyyk? Ei, tämä on vielä korjaskeutus tämmönen vakaja. Joo. Vakaja. Runko on kyllä hyvä. Tantika, minä Arille möin paremmat tilat on sillä säilyttettämä sisällä. Mä näen tuon runko pilalla, jossa pellolla seisoo. Kallistuksen mikään vaikka. Niin. Pikkunen on tuolla välys tuolla puolella. Tappa niitä niinku ihan mistä liikkeelle. Ainakin tuolla mistä kuorma-autoja, niin tuolla on se. Minkälainen? No tuo iskarin eissä tuo vipu, niin se. Tuolla puolella? Niin, tällä puolella. Tällä puolella? Niin, niin just tuo. Niin. Siinä on se vähän välissä. Tuo on tuollainen linkku. Niin, niin sen piässä tuo. Sen tullut se tankomanna tuonne, niin sen tuossa piässä oli se väly. Onko sen pusla vaihtamalla? Varmaan siinä pusla on vaan tuossa. Toisella puolella ei ainut välys, minkä löytyi. Mutta ei tule hylsön korjauskehotusta. Pitääkö sä käydä näyttämään? Niin, eihän se korjauskehotus tullut. Niin. Tuossa on varmaan niitä johtohässä. Siinä on just, joku on tehnyt tommosen sillisalaatin. Se kans on lähtenyt edelleen. Minäkin tuossa joskus mietin, että vaihtais nämä niihin LED-valoihin. Saattais kestää tuota tärskäystä paremmin kuin nämä. Ja just kun puottaa tuon alas tuon rampin, niin se tärskää. Aukasitko? Aukasi. Nää aukasi ja poltinta vaan ja puhistin ne kosketin pinnat, ei ruvenna palaa. Yhtä aikaan se syttyi kun koppautti. Mä oon johossa. Niin. Niin onko se tuosta pusla niinku mennyt sitten vai? Niin. Sen pystyy vaihtamaan pelkän puhki. Niin, kumipusla. Tuosta veholta ostata sitten. KK-marketista. KK? Niin, se Närheltä tuosta Suomessa. Joo. Mikä sen tarkka nimi on sitten? KK ainakin ennen. Ei, mutta tarkoitan tuo osa. Niin tuo, niin tuo kallisonvaka ja pysytään tuo pistämisemme. Niin. Se on tuo helaa siitä viime syksynä sillä molemmille puolille samalla kun nuo iskarit vaihtuneet. Helaa. Niin se ruhohelat. Niin. Niin kyllä. Nehän ne menee monesti. Joo. Ne on uudet on nyt. Uudet iskarit tuli taakse. Joo. Tuli sille laitotettua tätä. Ja hyvä onkin, niin jos se on kunnossa. Soittiin Mersun lävite katsastuksessa perkelennys. Joo, tosiaankin ei pari korjauskehotusta tuli. Terveisiä taas Jannelle, niin jälleen kerran käytiin katsastuksessa tässä Juvan koskella, niin eihän siinä. Eipä mitään, onnellinen omistajalähtö. Tai vielä, no teknisesti on jo omistaja, kun on muutettu nimiin. Niin. On jo, niin kun minulta on jo huolettu ikiajoksi pois. Joo, mutta viilataan vähän tätä sopimuksia ja muita. Ja nyt on Mersu katsastettu ja nyt lähdetään meille ryyppeämmän kahvin. Harjakaas, joo. Tai tänne ovet kenties. Joo, no ne katsotaan niitä, kun mennään pihalle.
ei että ne kulkisi tässä. Muista valot laittoa, tässä ei ole valoautomatiikkaa, ei ole tässä ole automatiikkaa. Joo, tämmönen reissu oli tällä mereen, nyt päästä elävänä, kun tulee elävänä takaisin, joo. Joo. Ihan hyvin meni tämä katsastushomma, ei siinä. Enkä minä kyllä uskon, että tässä nyt mitään ihmeellistä piti olla. Sen verran laitat tämän. Joo, kyllä. Jaha, nyt ollaan kohta meillä. Joo. Matka on mennyt täristellessä. Tässä nyt on tehdään ne lopullinen ratkaisu tehdään, eli lopulliset kaupat sitten. Meillä tuossa Juuan harjakaiset kahvit. Eihän siinä pääs on sitten koneemman merullaan, niin Kotti. Joo, mutta tämmönen oli tämä katsas. Hyvin meni. Joo. Omistaja vaikuttaa vielä tyytyväinen. Joo, ei oo itkenyt tänään vielä. Ei vielä. Kyyneltä tyriin. Iltaisella itkee itsensä uneen. Niin.